Onko? Oi. Hyvää huomenta, ollaan saavuttu Seinäjoelle. Seinäjoelle, joka on tunnettu seinistä ja joista. Vähän väsyttää. Vähän niinku pikkasen painaa reissu, mutta se ei haittaa, koska kahvi auttaa. Tätäkin me ollaan saavuttu tänne päivällä Mäkkäriin, koska täältä löytyy McCafe, niin päästään hörppi Zuffe. Oi. Zuffe. Heittäkää joku vitsi tähän vielä. Lähdetään juomaan kahvi. Tervetuloa. No niin, nyt ollaan saavuttu tänne sisälle ja kuten näette, niin nämä kaksi ihmistä eivät tiedä yhtään mitä tapahtuu. Joten minä kerron. Te tuutte nyt maistamaan sokkona erilaisia McCafen tuotteita. Ja teidän pitää yrittää arvata, että mikä tuote on mikä pelkän maun perusteella. Onko selvä? On. Se kumpi arvaa enemmän oikein voittaa ja häviäjä, se joutuu ajamaan seuraavaan kaupunkiin. Kahvivaihtoehdot on McCafe Cappuccino, Flat White, Cortado, Americano, Chai Latte, Vanilja Ice Latte, Karamelli Ice Latte tai kaakao. Voi olla, että näitä kaikki ei tuu. Voi olla, että siellä on pari tämmöistä hämyä, mutta se jää nähtäväksi. Tämähän on tosi hyvä tehtävä mulle, kun siis mähän en ikinä juo kahvia. Niin mä en edes tunnistais oikeastaan niinku mitä. Mitä sä äsken selitit. Niin sä et juo kahvia? Mä en juo kahvia. Mua häiritsee, kun mä niinku katon teitä silmiä, mutta ette näe yhtään mitään. Eli mulla on pieni etu tässä nyt sitten, koska... Sulla on niinku pieni etulyöntiasema. Okei, mä otin itse asiassa itselleni myös kahvin, koska mäkään en ole vielä juonut tänään kahvia. Mä tarvitsen kahvia. Milloin viimeksi olet juonut kahvia? Mä en edes muista, koska mä oon viimeksi juonut kahvia. Varmaan useampi vuosi sitten. Eli tää voi olla, että sä oot nyt tavallaan alta vastaaja. Joo. Ja se voi yllättää. Mulla on voittoputki. Mä oon voittanut 2 jaksoa. Katsotaan miten käy nyt. Totta. Tommi, mitä sä veikkaat? Et kuinka monta sulla menee oikein? Mä veikkaan, että menee oikein suuri osa. Hyvät kilpailijat, ensimmäinen kahvi on edessä. Ja itse asiassa on tasa 1 kuppi, joten joudutte jakamaan. Lämpenee, hei. lämpenee, Oi. Hei, tämähän olisi vähän kuin me oltais tälleen niinku treffeillä. Näin on. Musta tuntuu, että Helmeri juo tällä hetkellä tätä kahvia. Oi. Okei, toi maistuu kahville. Joo. Sen mä tiedän, että toi ei oo kaakao. Vastaukset 3, 2, 1. Chaila. Americano. Eli chai latte, americano. Minä en tiedä. Minä en kerro. Seuraava kahvi teidän edessä. Olkaa hyvä. Onko? Oi. No sä voit aloittaa, koska mä aloitin äsken. No mä voin aloittaa. Joo. Mä voin muut sanoa, että tää kahvi hittaa kuin paistinpannu naamaa. Mä rakastan tätä. Sen voi sanoa, mun mielestä pitäisi. Tuosta Helmerin juomatyylistä huomaa, että ei hirveän usein sitä kahvia juo. Tää maistuu kahville. 3, 2, 1. Americano. Okei. Seuraava juoma on teidän edessä. Oho. Tää on tällainen kuppi. Joo. Sen voin spoilaa, että se on ollut pari kuppia jo aikaisemmin. Okei. Toi, oispa tiennyt. Mutta nyt maistuu vähän erilaiselta kahvilta. Mulla on nyt haisu. Mä tiedän kuka tää. Ai, onko sä tavannut hänet aikaisemmin? Joo. Pistä yläpäätä. Todellakin. 3. 1, 2, 3. Aika hyvä. Aika hyvin. Hei, 1. Siis vastaus 3, 2, 1. Vanilja Ice Latte. Vanilja Ice Latte ja chai latte. Okei. Ja toi oli kuumaa juomaa ja mä sanoin jäälatte. Niin siksi mä halusinkin tietää, että miksi sä sen sanoit. Mut ehkä se oli. Mitä veikkaatte, että on tilanne tällä hetkellä? Kyllä mä sanon, että ainakin äskönen meni Tomilla väärin. Joo, kyllä se taitaa 0-0 olla vielä. No niin, yläfemmausta. Okei, yhteen nyt. Seuraava tuote on teidän edessä.
se on herran vuoro aloittaa niin. tämä. Kiitos kun olet tullut kahvituokion kanssani. No, totta. Mitä tapahtuu? Häh? Nyt kuulosti siltä, että onko siellä kaikki hyvin toisella puolella? Kyllä. Onko se edessä? Joo, se on siinä nyt edessä. Edessä. Laita vähän. No, No, joo. Hienosti. Kiitos. Hienosti. Kiitos. Hienosti. Kiitos, sir. Tää on mun lemppari tähän mennessä. Nyt oli kyllä hyvä. Ui. Okei, on aika hyvä. Kun juot vähän tommosia eka lämpimiä ja sit sen Sitten jälkeen tommosen tulee freshi. Tarvitaan vastaukset 3 ja sitten 2 ja sitten mennään vielä 1 päin. Nyte. Karamelli jäälatte. Karamelli jäälatte. Jäälatte karamellilla. Okei. Toi me saatiin ehkä oikein. Joo, hyvä. Yläfemma siihen Otetaan. ilman laskuja. Otetaan. Näin. Edessä on seuraava tuote. Okei. Mä oon niin pahoillani näistä äänistä ihan oikeesti. Mä oon niin pahoillani näistä äänistä. Eroako nää mitenkään niinku? Tämähän oli ihan outo. Okei. Tai siis niinku, mä olin silleen, että okei, tää on se. Mut sitten oli silleen, että tää on tosi niinku, onks tää sit kuitenkaan se? Ei se taida olla se. Niin. Mut oisko se? No mut kun se vois olla. Se Mut voi sit olla on se. sit eka, että no niin, no totta kai, mut sitten ei kuitenkaan. Onko vastaukset? Joo. 3, 2, 1. Kaakao. Kaakao vai niin? Koska oli niinku aika jännä. Oli jännä. Ei muuta. Mutta oli jännä kaakao. Tää oli niinku, tässä oli sielua. Viimeinen asia on pöydässä. Onko tämä? Se on se. Maistetaan sitten. Sä lähit aika niinku tolleen rohkeasti, että sä otat sen heti vaan tosta noin. Tää tuoksuu kahvilta. No. Onko vastaukset? Tää on tästä kiinni. 500 pistettä taas tästä. Okei, tästä ei tule 500. Okei, Tästä tulee okei. vain 1. Okei. Sanokaa 3, 2, 1. Cappuccino. Mitä? Ja siihen sitten. Ota iso femma. Hyvät kilpailijat, Hyvä tuomari. olkaa hyvä ja poistakaa maskit. Noniin. Mä tiesin, että sä olit. Mä arvasin sun äänestä, että se on Siis toltako te näytätte? Alright. Noniin, jännityksellä odotan. Kilpailu on päättynyt. Tulokset ovat 6 saapuneet. kuppia kahvia menee. Mitä veikkaatte? Mitkä on teidän tulokset? Mä veikkaan tasapeli. 2-2. On hyvin lähellä tasaperi. Mä veikkaan, että tää ratkesi 1 pisteellä. Tomi, sä sait 2 oikein. On ihan hyvä. 2 oikein. Ja Helmeri, sä sait 4 oikein. 4 oikein. Käytännössä ihminen, joka ei koskaan juo kahvia, Joo. tietää kahvit paremmin kuin ihminen, joka juo kahvia. Näin on. Aikaa. Nyt oli kyllä jännä tulos. Mikä näistä oli oma lemppari? Kyllä se oli varmaan se ice coffee siihen. Niin Mä oon se samaa mieltä. Ice. Se oli kyllä, se oli Vanilja ice. Vanilja aisla. Mä muuten teen silleen, että mä otan semmonen mukaan nyt kun lähdetään. Joo. Tämähän tarkoittaa sitä, että voittajan Hemmi jälleen kerran. Mitä ihmettä? 3. voitto. 3 jaksoa, 3 voittoa. Meidän pitää jotenkin nyt tsemppaa ihan oikeesti. Tomi, sä pääset ajaa. Se oli hänes. Joo. Hän Ah, lähti. joo. No, Hän lähti varmaan pitäisikö tilaa. meidänkin mennä? No joo. Joo, siirrytään eteenpäin. Ei se lähti. Ai se lähti vaikka Nonni, se oli siinä sitten ja miehet on täynnä virtaa. Juurikin näin. Tiukka matsi oli. Joo. Otetaan vielä Näin. onnittelut voitosta. Kiitos. Sitten eteenpäin. Kiitos ihmiset. Ensi jaksossa uusi haaste, uusi paikkakunta. Niin mennään. Se selvii ensi jaksossa. Mikä cliffhanger!